Tässä on albumi, joka on saanut aika paljon huomiota. Kiitos. Kuitenkin, ja kuulemma niin kuin aika hyvä. Oletko varautunut siihen, että nyt sun elämä muuttuu, jos jostain näistä biisistä tulee vaikka hitti? Toivottavasti muuttuisi. Siis mehän muututaan koko aikahan mun elämä muuttuu. Herra paratkoon. Just mä tapan itteni, jos se jää paikoille. Okei. Okay. Älä sentään, suomalaisilla vanhuksilla aika se on aika yleinen kuolinsyy, on yksinäisyys ja nimenomaan tuommoiset ajatukset, älä missään nimessä, et ole yksin. Että oikeasti mä olin karkea ilmaisussani ja hätiköin. Okay. Vedän paitsi sanani takaisin myös ehkä lähetyksen jälkeen jotain muuta. Mutta mä tarkoitan sitä, että sä oot kuitenkin 62 vuotta saanut elää niin kuin aika rauhassa, bongailla lintuja ja tehdä tavallaan niin kuin mitä huvittajamat sun arkea on seurattu. Ja voi itse tavallaan julkisuuden henkilönä sanoa, että se on tosi ahistavaa välillä, kun jokainen suomalainen tietää, kuka itse on. Niin jos sä joskus yhtäkkiä päädyt vaikka sellaiseen asemaan, niin et sä usko, että se muuttaa sun arkea mitenkään. Oot sä joku julkis olevinas? No, mulla on oma talk show, jos sä oot vielä tällä hetkellä, sulla on oma talk show, joo, mutta kato, mä en ymmärrä semmoista talk show pitäjää, joka ei kuulu ja näy. Sitä varten me tehdään tätä hommaa, että me kuulutaan ja näytään. Muuten sä oot Mr. Nobody. Just näin, sen takia säkin oot nyt alkanut sitä tekemään, se on hieno. Hei, siis oikeesti lauseen lopussa sanoit, että niin muuttuisi elämä. Toivotaan niin. Toivotaan, että jostain tulisi joku hitti, mutta ei näitä oikeesti tehdä mitään niin kuin hitin takia. Just näin. Eikä silleen, että elämä muuttuisi tai että olisi vaan kivaa. Nyt sitten, jos yhtäkkiä koko Suomen kansa tietääkin, kuka sä oot, niin kyllähän se muuttaa paljon sitä, mitä voi tehdä ja mitä ei. Ihan vakavasti, jos nyt puhutaan. Joo, niin mä aloitin kolumnistina Suomen Luontolehdessä ja ensimmäinen kolumni tulee käsittelemään sitä, että ihminen ei ole erkaantunut ainoastaan luonnosta ja ympäristöstä, vaan toisistaan. Että tämmöinen rajojen vetäminen on tullut niin kuin melkein jo niin kuin kansallisille tasoille tämmöistä niin kuin hälyttävää, mitä tämä on. Just näin. Että kun silloin, kun me ollaan tämmöisten isojen niin kuin yhteisten ratkaisujen edessä, joita pitäisi tehdä, niin ihmiset eristäytyy ja se on todella väärä tie. Nyt pitäisi löytää kaikesta niin kuin se yhteinen kieli ja kommunikaatio, erilaisuuden hyväksyminen, ymmärtäminen ja se voima. Koska kun luonnossa on niin, mä tulen kyllä myöskin tähän vastaukseen vielä jossain vaiheessa, mutta itsehän innostit. Niin luonto ja ekosysteemi on hieno, hieno opettaja siinä, että niin me tarvitaan sitä erilaisuutta. Jos kaikki olisi luonnossa jumalauta hyönteisiä, niin ei meillä olisi mitään tässä maailmassa. Ei. Eli mä elän myöskin toimittajista, mä tarjoan heillekin elämäni. He tarjoavat mulle mitä tarjoavat, mutta mä voin selektiivisesti ottaa vastaan sen, mikä otan ja mitä en ota. Kyllä, jos kaikki olisi hyönteisiä, niin se olisi huono. Mutta varovaiseksi mä en rupea. Varmaan ainakin portaissa kannattaa olla varovainen. En ole sielläkään enää. Musta on kiva kaatua. Okei. Venäläin varsinkin. Onko sulla ollut tällaisia just itsetuhoisia tai tällaisia ajatuksia? Niin ei toi ole itsetuhon kanssa tule mitään. Tuo tervettä itsetuntoa välillä vähän täräyttää kuulaansa johonkin niin, että tähtiä näkyy. Niin justiinsa. Onkin ainoat tähdet, mitä mun elämässäni näkyy. We'll be right back.